taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. Äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella, ei kiellä vähän aikaa. Ei siin oo tännekaan varsinkaan kun jengi vaan daja, mutta ei tiedä varmaan kukaan muu mun ikäinen snaija tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti, miks ne kettyy tai hikisiä huumeita? Aftamini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtu 2 miljardia aivosoluu. Miten muksia vaija? Kyl niin toruu, mut se vaan kinuuttaa New York koruu. Maailma on paha ja New York on se nappa, siellä ei sanota älä tappa koska hakkaa